Joo. Se meni testin lävitte, käveli, ei sillä kauhean mukavaa täällä ollut. Eli tuossa jo aika aikaisessa vaiheessa se oli sitä mieltä, että kyllä tämä voisi jo päättyä, että ei tämä niin riittää tänä päivänä tämä juttu. Lähdetään täältä ihan alapäästä liikkeelle. Laukaus varma, ei mitään ongelmaa laukausten kanssa, ne se otti hyvin vastaan. Luokse päästävä aavistuksen pidättyväinen, vaikka sanot, että se on niin kuin ylin ystävä, niin se alkaa kattelemaan, se näkyy tuossa oikeastaan hyvin, kun Reijo ei ollut vielä tehnyt mitään, niin se yhtäkkiä alkoi katsoa, että mitä sekin siinä oikeastaan tuijota. Niin. Ja sillä selvää. Sitten se alkoi vettäytyä, se kasvoi vähän koko ajan, eli se alkoi näkee uhkakuvia meissäkin, joka tietenkin kertoo myöskin siitä muistista, eli kovuudesta, mutta siellä on semmoinen pieni ripe sitä. Se on ehkä voisi sanoa kansanomaisesti, että se on ujo ihmistä kohtaan. Eli vähän kattelee, minkälainen se tyyppi on. Jos sen ottaa reilusti vastaan ystävällisesti, niin kyllä se silloin on niinku ihan ok, mutta sen näkee niistä lähestymisistä, että kun se tulee pikkusen viiveellä ja vähän kääntää pään näin ja lähtee. Niin, vähän kohteliaasti, juuri näin. Siinä se niinku näkyy, eli ei mikään ongelma sinänsä. Kovuusmuisti, no se on pehmeä. Se muistaa kaikki täältä. Jos nyt lähettäisiin uudelle kiekalle, se sanoisi vielä, että tuolla on tuo haalari, mikä oli. Se meni vauhilla ylittä ja vilkas sitä näin, että tämä äsken järkytti tässä ja sillä hyvä. Eli pehmeä. Temperamentti, mielen vilkkaus, huomiokyvyn nopeus. Se on erittäin vilkas, eli se näkee vähän liikaa asioita. Eli se ehtii silloinkin, kun on ärsyke, niin se ehtii katselemaan, että tuollakin on uhka ja tuossakin on itse asiassa uhka. Niin ja tuossakin on uhka. Ja nyt se lyö sitten painetta sinne hermoille, koska tuleekin enemmän asioita kuin mitä me täällä testissä on järjestetty, niin se kuvittelee, että me ollaan tehty aika paljon tänne erikoisia asioita, vaikka ei me olla tehtykään. Hermorakenne. Hieman rauhaton, kuvastaa hirveän hyvin sitä. Pyörii, pikkusen vinkuu, läähättää, silmät vähän hellää ja kaikkea tämän. Sieltä se kertoo, että hermoilla on aika kova paine sillä hetkellä. Tietenkin sieltä temperamentista siihen tulee vähän lisää. Taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelemisesta. No me nähtiin sitä pienen verran, jos ajatellaan. Joo, erikoiskokkeessa jonkun verran, mutta sitten olisi ollut monta muuta paikkaa tapella. Puolustushalussa, seinässä, joka paikassa. Eli se oli vähän semmoista pakkopullaa. Taisteluhalun on nauttimista, että nautin taistelusta. No se sanoi, että ei nyt niin kauhean hauskaa ole. Tehdään silloin, kun on pakko. Eli pienen verran. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseään laumaansa. No se pienet pöhinät se päästi ja kertoo, että täällä ollaan, äiti huolehtii lopuista. Eli pienen verran +1. Terävyys, kuinka se ottaa aggressiota käyttöön, kun sitä uhataan. No siellä mennään pelon puolelta, eli se vettäytyy sinne ihan päähän ja toteaa, että pidemmälle ei pääse, niin sitten on pakko yrittää tehdä jotakin. Ja sitten se tulee se ihan pieni sieltä. Se mikä siinä oli hyvä puoli on se, että se kestää hyvin koskea sen jälkeen. Siellä ei ole semmoista, että tarvitsisi niinku paikata, että nyt pääsisi vähän näpräämään, vaan se ei tykkää siitä ihmisestä, mutta se sanoo, että anna silitä, mutta en tykkää sinusta ja sillä hyvä. Eli pienen verran +1. Toimintakyky, rohkeus. No se on merkitty nyt tässä kohtuulliseen +1. Se on ehdottomasti siellä alarajassa siellä, jos ajatellaan rohkeutta. Pimeä huone oli semmoinen, joka sitä vähän petrasi, eli siellä se liikkuu, kun ei ollut niitä ihmisiä sen kummempina uhkina, niin se liikkuu ihan ok ja tuli aika nopeasti sinun luokse. Mutta sitten kun mietitään näitä muita osa-alueita, puolustushalua, terävyyttä ja niin edelleen, niin saisi vähän sitä rohkeutta olla enemmän. Eli siellä kohtuullisen laatikon alarajassa. Pieni olisi miinuksella, voisi sanoa, että tällä se olisi kohtuullisen pieni, eli se olisi siinä välissä. Mutta se on merkitty nyt koiralle eduksi niin kuin +1. Ja sitten kun näitä täältä ynnäillään, niin 97 pistettä tulee plussia, 26 pistettä tulee miinuksia, 71 pistettä on loppupisteet. Ja nythän se tarkoittaa sitä, että kun se on alla sen 75, ja kun tämä rotu on saanut viralliseksi, niin se on niin kuin hylätty testi, joka tarkoittaa sitä, että sä saat sitten uusia 6 kuukautta vähintään väliin ja sitten tietenkin ennen sitä 7 ikävuotta, jos katsot aiheelliseksi. Eli hyviä kokemuksia lisää. Kyllä. Niin sieltä se lähtee. Tuosta järjestäjistä pieni muisto koiralle. Kiitos. Kiitän. Kiitän. Hyvä suoritus se oli se.